Moi. Hei, hauskaa perjantaita kaikille. Meikäläinen taas himassa. Mun piti tänä viikonloppuna lähteä viettämään hauskaa aikaa muutamien mahtavien tyyppien kanssa tonne Kouvolan suunnille, mutta se kaatui siihen, että meikäläisellä on tänään ollut ihan pirusti kuumetta. Ja siksi näytän varmaan hyvin kalpealta. Ja mä olen myös hankkinut tuohon tämmösen lisävallon, jota mä nyt huvikseni tässä kokeilen. Näytän todelliselta pirinistiltä näköjään. Mutta ei se mitään. Mulla on sunnuntaina todella tärkeä päivä. Taas tulee lisää ryppyjä ja Eetu sitä vanhentuu. Ja mä olen saanut lahjan, jonka hain tänään postista. Ja mä en tiedä mitä täällä on. Täällä on kirje, jonka haluan teidän kanssanne lukea. Siinä se on. Hyvää syntymäpäivää, Eetu. Edistääkseni diabetestasi kävin tuossa Ruotin puolella kaupassa. Yritin valkata tuotteita, joita et ole nähnyt tai maistanut. Keep calm and be tubestarba, lukee tossa. Ja tämä on siis Juholta. Mä olen Juhosta puhunut aikaisemminkin tällä kanavalla, niin hänen kanavansa YouTubessa on Jupe Vaan ja tupla V siihen V:n tilalle. Ja tekee ihan mahtavia Let's Play-videoita ja muuta. Ja mä haluaisin esitellä mitä. Mä luulen, että tää on kuin nuuskapurkki, mä oon vähän kuumotellut, kun Juha asuu Torniossa. Mutta poron paskaa. Reindeer droppings. Reindeer scheisse. Tässä oikeesti lukee scheisse. Salmiakkia. Poron paska. Siis we have to taste this. Siis tää on tämmönen, näyttää ihan nuuskakielolta, vähän ehkä isommalta. Ja aukeekohan tää helposti vai meneekö tää nyt ihan painimiseksi? Pitääks mun rupee oikeesti tappelemaan tän kanssa? Nyrkit pystyy nyt poron paska. Voitin. Nää näyttää mut ihan paskalta. Ja pistä pupun papanoita, nää näyttää ihan niiltä. Kattokaa. Näissä on päällä aika vahvaa salmiakkia aihetta nähtävästi. Tuoksuu ainakin siltä. Mä en oo salmiakin ystävä, mutta toi lakritsi tossa, se on ihan jees. Joo. Kiitos. Ja täällä on joku tölkki. Kalle Spratt. Smak of kiwi. Tässä on ainakin kiiviä, sen mä ymmärsin. Kiivi, you know. Kiitoksia, hei. Terveisiä Tornion suunnille. Siellähän asuu muitakin mahtavia YouTubettaja, kuten Laura, eli Choco92 YouTubesta ja Jeffrey Lity esimerkiksi. Terveisiä kaikille heille sinne Tornion suuntiin. Ja tänä viikonloppuna mä yritän skarpata ja tehdä 10 random kommenttia videon. Tää mä sitä teen. Mulla on niin semmonen bläh olo. Tietysti kun on veto ihan kokonaan pois. Mut joo. Ja mä haluaisin vaan kokeilla tätä valoa. Mä näytän teille miten tää toimii. Tää on siis tämmönen tällainen. Ja tässä on ledit. Mä tilasin te Kiinasta. Meni joku 5 viikkoa. Katsokaa kuinka pimeätä tuli yhtäkkiä. Mä näytän teille. Mä teippasin tähän tää oli ihan törkeen kirkas, niin mä teippasin tähän leivin paperia. Ja kuten näette, niin ihan kiva siinä mielessä, että mä voin niinku tehdä tälleen vaikka. Ja tunkea sen tohon. Aika kiusallista nyt, kun mä oon tässä näin ja se ei mene. Ei sitten. Kiitos, että katsoitte. Mä olisin vaan täysin pienen update. Tosiaan mulla on sunnuntaina syntymäpäivät ja musta tulee taas vanhempi. Tuntuu tosi ankealta viettää viikonloppu hivassa, kun on tämmönen olo, mutta ei sille voi mitään. Keskityn siihen, että saan parannettua itseni ja mä leikin, että tää on tekoaurinko. Tää saa aika makeet juttuja kyllä varmaan tehty. Pitäis mennä varmaan ulos tän kanssa joskus. Mitä sanotte? Joo. Lopetan tätä videon tähän. Kiitos, että katsoitte. Nähdään ensi videon merkeissä ja se on moi.